Suomessa ei ole koskaan aikaisemmin nähty. Kultaiset kolikot. Ensimmäistä kertaa Torino vastaa Kaleton. Ja siellä se on! Kaleton voittaa! Menu! Oikeastaan menu! Aina niille kolikoille. No siis tämähän on tosi mielenkiintoinen. Tämä muuttaa peliä ihan hirveästi. Mitä mieltä saat, että tekisi tässä vaiheessa jonkinlaisen liiton? Me ollaan nyt se alkuperäinen kaksikko ja sitten lähdetään siihen ympärille rakentamaan. Kimurantti-kilpailu on päättynyt. Tän kisan on voittanut Torino! Kiitos. Juteltiin tuossa teidän kanssa, että jos me 4 oltaisiin. Sit Sussu olisi eka, joka lähti nyt. Mennään sille. Poikien kanssa pidetään yhtä ja muutetaan ehkä vähän sitä alkuperäistä suunnitelmaa. Ihan varuiksi, että jos jollain esimerkiksi olisikin amuletti. Bea epäilee, että Susannalla on koskemattomuus. Ella, tuo soihtusi. Heimo on puhunut. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt Hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. No niin, se on ensimmäinen heimoneuvosto takaan. Ei se kiva paikka ollut. Ei. Onhan tuo kyllä rankka kokemus. Joo, niin hullu. Joo, äänestettiin siis Ellaan sen takia nyt, että just ennen kuin oltiin lähdössä leiristä pois, niin lukastiin uudelleen se kolikkomenu ja siinä kerrottiinkin, että sä voit 3 kolikolla ostaa itselleen koskemattomuuden. Joku siinä sanoi, että oli kuullut, että Susanna oli puhunut kolikoista ja menuista, niin päätettiin siinä sitten aika nopealla aikataululla, että pelataan aika safetyä ja äänestetään Ella nyt sitten jo heti ensimmäisenä pois. Tuo mitä ei varmaan tulla tapahtui, niin se oli varmaan semmoinen vähän jonkin sortin pakkorakkoa, että pelattiin sitten vähän safetyä siinä. Mä oon tosi yllättynyt. Mä oon täällä nuotiolla. Mä luulin, että mä jään sinne. Ihanaa, kiitos teille. En mä olisi uskonut, että Ella lähti. Ja mä menin antaa Ellalle sen mun kolikon. Sen kultakolikon, kun mä lähden. Jotenkin tuntuu, että Ella on vähän semmoinen tuki ja turva. Joo. Me luullaan olla sun tuki ja turva. Joo, meille se on Jupailla. Kyllä, totta kyllä. kai. Aika paljon kaikki eri tunteita pyörii päässä, että on tavallaan surua siitä, että Ella lähti ja sitten myös vähän semmoista niinku ehkä vihaa. Mä tiedän, että meillä ei ole välttämättä aina niin hyvä huumorintaju, mutta On teillä hyvä. Voidaan yrittää. Ne olla ehkä ihan niin kauniita, mutta... Mut me ollaan rohkeita. Me voidaan yrittää olla, heittää Ella vitsejä. Mulla on nyt kyllä vähän vaikeuksia miettiä, että mitä niinku seuraavaksi tapahtuisi, mutta jotain liittohommia mun on pakko yrittää. Mutta tää hetki tässä just nyt niin tuntuu kyllä niinku hirveän sekalaiselta. Ihan ekana mä kiinnitin huomioon tuohon superkauniiseen rantaan ja sitten noihin vuoriin, mitkä tosta nousee. Tää on niinku karun kaunista täällä paikassa, että
tosi erilainen siitä meidän niin kuin alkuperäisestä saaresta. Ensimmäinen fiilis, kun kuulin, että mä putoan ensimmäiseen, oli totta kai pettymys ja semmoinen, että ei hitto, että mä niin kuin menin täysin lankaan. Fiilikset on aika rauhalliset, mutta samalla vähän jännittyneet, kun en ole ikinä ollut missään tämmöisissä olosuhteissa yksin. Tervetuloa Hylättyjen saarelle. Edessäsi on raskas matka, joka vaatii niin sisua kuin voiton tahtoa. Tulet odottamaan täällä yksin, kunnes seuraava kilpailija äänestetään pois. Teidän kahden välillä tullaan pelaamaan kaksintaistelu, jonka voittaja jatkaa kamppailua aina Hylättyjen saarella. Mä oon tästä tosi innolla, että tänne tulee sitten joku toinenkin pudonnut kilpailija ja päästään vähän ottaa mittaa toisistamme. Kyllä mulle kaikista läheisimpiä oli Tuuli ja Susanna, mutta mä huijattiin äänestää Susannaa, niin se tuntuu tosi pahalta. Jos olisi nähnyt kaiken sen niin kuin valehtelun tai pelin läpi, niin joku ihan toinen olisi pihalla tällä hetkellä. Totta kai se tuntuu pahalta, että mut pudotettiin, mutta se niin kuin tietämättömyys siitä, mitä nyt tulee seuraavaksi tapahtumaan, niin se on mulle ehkä se pahin. Ensimmäinen heimoneuvosto oli stressaavampi, mitä mä ajattelin, että se olisi. Mä ajattelin, että mun ei tarvitsisi alun perin stressaa itsestäni niin paljon. Mutta sitten tosiaan aloin kuulla omaa nimeä, niin sit iski pieni paniikki. Vedetäänkö seka meidän verkkotasoa? Vedetään parvi. Pea huuda, jos sieltä näkyy parvi. Ihan just ennen heimoneuvostoa päätettiin, että kaikki äänestää Ellaa. Että ei se kivaa oo, mutta voittaa tänne on lähetty, niin ja yksi vaan voi olla voittaja. Että kyllä niiden muiden siinä pitää sitten tippua ennen kuin sit itse pääsee voittamaan. Saalis! Terve! Nyt syy. Te pääsette, kuulkaas, pannulle vai syödä? Kalakeitto. Aika hyvä. Tyypit. Aika hyvä. Näin se homma eteen. Hei, näähän on ihan syötäviä, luulis. Joo. Vau. Eilinen heimoneuvosto oli mulle aika yllätys, että sain jäädä tänne, kun mä jo luulin, että pojat tiputtaa mut. Että tajusin, että tässä voi tulla tosi nopeita käänteitä. Mä kyllä sen ymmärsin, että hei, että kannattaa pelata ihan täysillä loppuun asti. Mun pitää vaan nyt sit kumminkin loppupelissä ajatella enempi itseään, eikä olla silleen vähän tyhmä, että antaa vaikka näitä kultakolikoita. Oliko oikeasti? Annoin. Löllömmös. Mä oon ihan silleen niin, että se tippuu. Tiedätkö, kun Ella on ihan silleen, että se tippuu. Että se 100 varmasti tippuu. Ja sitten Ella ei vaikka voi ottaa sen kolikon. Ja sit mä annoin sen sille. Eikö mä oon hölmö? No ei. Siis Ellalla tää oli 2. Niin, se on 2 veden mukana. Se voi ostaa tämän mohittoita. Mä annoin sen kolikon Ellalle, koska Ella jotenkin vakuutti, että mut tiputetaan. Ihan hyvähän mä ajattelin siinä, mutta nyt mä itse kärsin siitä. Mutta en kärsi, koska mä oon nyt täällä ja Ella tippuu. Tekisin mitä vaan, jos hedelmäkoristelu. Joo, ananas. Joo, ei mitään sellaista, mitä pitää grillata, koska sitten vaan ketuttaa. Saadaan raakaa lihaa. Tulee vähän paha mieli. Me ollaan kaikki oltu niin aneemisia, huonovointisia, meidän kropat ei toimi, suonenvetoja, pyörryttää. On oikeasti pitänyt miettiä, jos on maannut vaikka tuossa meidän pedissä ja vaikka vesipullo on vaikka meidän keittiössä, niin on pitänyt oikeasti miettiä, että onko mulla oikeasti jano. Että kun oikeasti voimia ei ole edes siihen, että sä kävelisit sen 5 metriä. Nyt voisi taikuri, luttinen, luikuri, tattinen tulee ja taikoo meille tuleen tonne meidän nuotioon. Edelleen. Kaikki kysyvät, että tiedätkö nyt, mitä tehdään tultavaa? Kaikki oletti sen, että joku hoitaa. Huomattiin, että kaikki on vähän energiat lopussa, niin että säästellään vähän voimia. Että sen takia ei yritetty tehdä tulta ollenkaan. Mä en
pysty enää syömään sitä meidän todella al dente riisiä. Niin mä oon syönyt vaan kookosta sen verran, mitä me ollaan löydetty. Eli siis semmonen ehkä tämän verran per henkilö. Sitten mä oon juonut sitä oliiviöljyä. Mut sieltä lähti kyllä oikein hyvin. Miten sä saat sen äänen silleen? Jos meidän pitää äänestää joku ulos, niin kuin varmaan jossain pitää, niin mulla on vähän semmoinen hunchi, että jengi ehkä äänestäisi Arnia ulos. Hän on hirveän niin kuin hyvä, tarkoittava ihminen, mutta välillä jotenkin tosi raskas. Ja nyt on sen verran raskasta muutenkin, että vaikka pelillisesti olisi joku toinen muuvi tosi paljon järkevämpi, mutta nyt huomaa, että haluaa mennä vaan niin kuin mukavuuden kautta, että mikä olisi vaan niin kuin helpointa. Mulla on pikkusen sellainen tunne, että mä oon ehkä pikkusen niin kuin itse henkilönä niin kuin ulkopuolinen nyt vähän niin kuin tosta meidän muusta heimosta. Nyt kun meidän joukkueessa on jo niin hyviä liittoimia tullut tiiviisti yhteen, niin mä kyseenalaistan mun oman strategian, millä mä lähdin tähän peliin, koska mä koen, että mä voin itse olla tällä hetkellä vaarassa, jos meille tulee pudotustilanne. Mä itse on ehkä sen, että mä haluan eka katsoa vähän, mikä tässä on niin meininki, koska nyt näkee, että on niin selviä pikkuliittoja ja sitten on niin isompia liittoja. Ja ehkä tässä, niin kuin, mikä ehkä meillä kaikilla on mielessä, että kuka on niin kuin ensimmäinen tarvitse, koska meillä on paljon vahvoja kilpailijoita tässä heimossa. Koska meillä on niin paljon vahvoja jäseniä meidän heimossa, kaikki ei voi haluta, että ne muutkin vahvat on niiden kanssa yksilökilpailussa. Mun seuraava tehtävä on se, että mä selvitän, että kenet nämä meidän vahvat pelurit haluaa toistansa ulos ennen kuin nämä heimot on yhdistymässä. Se ei olla niin kovin uhkia kuitenkaan ehkä siellä niin loppuskamoissa. Ja tämän takia musta ehkä meidän on hyvä aina välillä keskustella vähän. Että otettaisiin vähän niin selvä, missä muut menee, niin tehtäisiin ehkä vähän tällainen tutkimusta, että missä mennään. Ja sitten, että jos alkaa näyttää siltä, että muiden huulessa on oma nimi, niin kerrotaan toisille ja mietitään, että mikä se tekniikka on. Voilà. Wow, näyttää niin hyvältä. Jos me saadaan tollanen parvi aina kerralla, niin tästä me saadaan tosi hyvin. Oikeesti mä en taju itteeni. Miksikä pesee sitä? No ei ne irtoa. Olisiko sulla jotain niinku pyykinpesuainetta? Meet kuule sinne vähän hiekkaa. Ei se irtoa. Hiekka irrottaa. Ei irrota. Meillä on Tuulinkaan edelleenkin se tiukka, että pidetään toistemme huolta. Kun tää tieto ei kantautunut Tuulille, että me vaihdettiin, niin ketä me äänestään, niin mä luulen, että se vaikutti kyllä vähän meidän väleihin. Mä toivon, että se ei vaikuttanut. Mä oon yrittänyt tänään vähän tarkistella ja tunnustella tilannetta. Mulla on aika ristiriitaiset fiilikset, koska ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan tuo eilen äänestys ja ollut kanssa ajoittaa vähän sellainen yksinäinen fiilis, että kyllä niin kuin paljon tuossa yön aikana tuli kelailtua kaikkea, että yöunet jäi taas vähän vähäiseksi. Ei hassumpaa. Ei tää mikään fish and chips on, mutta ihan hyvä. Tää on hyvää. Haluatko kalaa? Ei uppo. Ei uppo. Tota mä en syö. Voin ottaa ihan mielelläni. Mä oon jotenkin. Niin, City Boy. Kala ei ole mun juttu. Eikö ikin ollut? Ei vissiin. Täytyy toivoa, että tässä pystyy vähän tältä ehkä altavastaajana niin nousemaan vielä ja jotenkin löytää niin kuin ne liittotoverit, koska tuo eilinen äänestys toki osoitti myös sen, että mitä tahansa voi tapahtua, että sekä hyvässä että pahassa. Että toivottavasti tämä jotenkin koituu niin kuin mulle hyväksi kuitenkin loppupeleissä. Have you got the coconut? Oh, dos coconatos. Mistä sä löysit? Tuolta Jorpakosta. From the Jorpaco. Voidaanhan me niinku tehdä inventaario, että halkastaan ne ja katsotaan, että jos me anyway tänään syödään. Tehdään silleen. Missä on reikä. Joo, katsotaan mitä täällä on. Pitääks halutella näitä nesteitä vai voiko vaan halkasta? Vastaako kukaan? Kukaan ei vastaa. Mä vaan en halkasta. Tässä on nyt olisi meidän koko jengi kasas. Mitä kelaatte niin kuin tällä hetkellä tuosta Arni ja Sanna kuviosta? No tällä hetkellä meillä on semmoinen 5 liitto. Ja tästä tavallaan mun ajatus on se, että meillä on Shirleyn kanssa se niin kuin pohjaliitto, jonka päälle sitten me ollaan rakennettu Heikin ja Even kanssa. Ja sitten paulotettiin siihen niin kuin 5. pyöränä mukaan. Ainakin mä sain tänään vähän semmoisen käsityksen, että Sannaakin on ehkä vähän alkanut miettityttää toi Arni. Se ehkä olisi vähän sitä mieltä, että Arni sitten seuraavassa pudotuksessa pois. Joo. Eikö se ole vähän se, mitä me myös itsekin ajateltiin? Kyllä.
hankala saada etäisyyttä, kun tuntuu, että se myös aistii jotain sellaista, että sitä ollaan ehkä äänestämässä pois, siis Aarni. Ja sit se seurailee ainakin mua. Musta tuntuu, että Jon se selkeästi haluaa vähän niin kuin johtaa tätä ryhmää. Ja musta tuntuu, että se on myös mun pelitaktiikka se, että mä annan sen olettaa, että että sä oot tämän ryhmän pomo ja me kaikki niin kuin vastataan sulle ja kerrotaan sulle, mitä me tiedetään. Se on varmaan pilalla. Tää on varmaan Neste on pilalla, veikkaan. En mä ainakaan uskalla. En mäkään. Tuolla raossa on vähän hometta. Mä sanoisin, että aukaistaan koko shaiba ja sitten Me kokeillaan. toivotaan. Pysty mihin vaan. Kokit, avataanko tää toinen? Mä voin koittaa heittää sen vaan kahtiin, niin sitten tuon toisen ekaan, niin sitten tiedetään, että... Sä voit tehdä ne molemmat. Yes. Mä huomaan semmoisia pieniä juttuja, että Joni yrittää silleen vähän niin kuin, että osoittaa mulle, että hän luottaa muhun. Ja musta tuntuu, että se pelaa oikeastaan aika paljon. Siis se pelaa todella paljon. Niin musta on hyvä tavallaan antaa sen sille olettaa, että hänellä on nyt ne kaikki nappulat käsissä ja sitten me oikeasti häärätään vähän jokaisen. Me itse asiassa päätettiin Shirleyn kanssa, että me ollaan nyt se ydin ja että me niin kuin sovittiin, että me nyt luotetaan toisiimme niin kuin ihan loppuun asti. Tuntuu, että tämä on niin kuin ainoa tapa pysyä sillä järjessä, että on yksi varma ihminen. Yksi ihan täysin varma. Musta tuntuu, että tällä hetkellä mä niin kuin haluan pitää sen mun ja Even välisen liiton semmosena, niin kuin, että ihan sama mitä tapahtuu, ihan sama kuinka epäilyttää, ihan sama vaikka maailma kaatuisi ympäriltä, niin tää liitto pysyy. Musta tuntuu, että siinä on nyt mun ei 100% luotto, mutta sellainen 99,9. Herra Ansa virittää. Ajattelin viritellä. Katsotaanpa, tässä voisi olla yksi hyvä paikka. Perusidea on se, että tähän pitäisi saada kuoppa. Joo. Tähän näin. Ja sitten me otetaan se ponttoputki. Pannaan se tuolta tänne ylöspäin. Joo. Ja sitten otetaan tuosta noita kalanperkeitä putkeen ja tänne kämppään houkuttelemaan rapuja. Heimon tilanne on minun nähdäkseni aika selkeä, että siellä on Viki, joka johtaa liittoumaa, jossa on Helmeri ja Bea. Mä oon siinä vähän niin kuin mukana, mutta en varmaan se heidän silmissä niin voimakkaasti kuin mitä nämä kaksi edellistä. Ja sitten Dani on ääni, jota Viki tykkää pitää niin pitkään kuin tarvitaan. Mitäs te olette muuten miettineet tästä pelistä? No me tuossa puhuttiin jo, että kai se Susanna on sitten seuraava eka tosta. Sitten on 5-2 tilanne. Me voidaan ihan hyvin jakauttaa vielä äänet sille, että Susannalle 3 ja Tuulille 2. Miten tästä eteenpäin, niin tässä vaiheessa on jo sanottu, että seuraava äänestettävä on Susanna, johon mä en usko sekuntiakaan. Tässä on sama kuvio, että nyt kerrotaan, että se on Susanna. Ja sitten loppumetreillä käännetäänkin se jonkun syyn takia, jota Viki ei mulle sano, vaan se tulee jostakin sivukautta, että se on uskottavampaa, että se onkin Tuuli. Dani ainakin messissä. Joo. No ehdottomasti, jos enemmistö on sitä mieltä, niin totta kai. Niinhän se oli alun perinkin. Kyllä. Joo, että. Jos pitäisi antaa niin kaikki aikojen tulokaspalkinto, niin ladies and gentlemen, Viki. Musta se on niin hienoa, kun se istuu siellä arkulla, kattelee vähän ja punoo juonia. Ei hirveästi niin kuin käytä energiaa oikein mihinkään. Sitten jos jotain pitää sellainen niin kuin makeata näyttävää tehdä, sitten käydään se tekemässä. Ja sitten takaisin sinne punomaan juonia ja katsoa, että ketkä keskustelee keskenään, ketkä on ollut vähän liian pitkään pois. Mun kannalta tämä on tosi hankala tilanne, koska en epäile hetkeäkään sitä, etteikö mut tiputeta pois ennen heimojen yhdistymistä. Sillä jos niinku ihan tuota pohjaa pitää tonne niinku all the way through. Joskus se lähtee tälleen näin, mut sit se voi tolleen pongahtaa, niin tää on niinku parempi. Koulutus. Joo. Musta tuntuu, että Shirleyn kanssa mä tuun parhaiten toimeen. Jos siis sattuman syystä me myös siis nukutaan vierekkäin. Ja sitten aina kun mulla on aina tosi kylmä öisin, niin sit se joko laittaa käden ja jalan tälleen mun päälle, kun sillä on semmonen fleese. Ja sit mä aina kiitos. Se on niin ihanasti tehty. Ja sitten myöskin sen kanssa on niinku kiva jutella muutenkin. Jotenkin tulee helposti toimeen. Eli pitäisikö meidän vähän Ehkä meidän pitää vähän
pitää silleen yhtä. Joo. Ja mehän ei tunnettu yhtä aikaisemmin, mutta mulla on nyt tullut susta niinku kiva fiilis. Niin. Mä lähestyin Sannaa ihan vaan varmuuden vuoksi, että mulla on mahdollista sitten myös muodostaa semmoinen oma pieni miniliitto sitten meidän 5 hengen liiton lisäksi. Ja myös sitten se, että mä vähän silleen kuulen Sannan ajatuksia, että ketä se esimerkiksi on miettinyt vaikka seuraavassa pudotuksessa, että mä pysyisin itse mahdollisimman turvassa. Tänään on palkintokilpailu. Niin. Tietysti voitetaan ja me syödään hyvin. Joo. Jotain lämmintä. Ja sitten jos me hävitään seuraava. Niin. Et kuka? No kun tavallaan tässä on nyt se, että joo, kannattaa pitää niin vahvoja jäbiä, mutta sitten et kuinka, tai silleen, että niin, joko äänestää joku, joka niinku yhden vahvan pois, tai sitten kaikista niinku heikoin pois. Tässä on just tää, että kun me ei nyt ihan tiedetä, että jos me haluttaisiin niin noita kovia jätkiä äänestää ulos, niin me tarvittaisiin tavallaan Eija ja Aarni. Mutta sitten jos haluaisi pelata mukavuuden haluisesti, niin sitten se Aarni pelattaisi niin kuin jo nyt ulos. Mutta ei jutella sunkikkaan. Niin ei ole yritti jutella munkaan, mutta me ei sitten ehditty, kun siihen tuli muita. Puhusenkaan vähän silleen jossain vaiheessa. Joo, mä voisin yrittää puhua vähän Eijankaan. Fiilistele, tai mitä se on sulle tulossa kertomaan. Sitten mennään sen mukaan. Mä pidän tätä liittoa tosi luotettavana, koska erillisesti ja muutenkin mä olisin varmasti se, kenen kanssa ne haluaisi olla liitossa tai mikä olisi niille hyödyllisintä. Matoja. Kumman sä haluat syödä? Eikin. Me päästään huomenna kalalle. Bea on semmoinen ihminen, että mä voisin miettiä, että olisiko siinä tämmöinen niin kuin parivaljakko mulle. Että voidaan olla liitoissa ja molemmilla on vähän omaa säätöä jonnekin, jos sitä tarvitaan. Mutta se, että jos me kuljettaisiin kahdestaan, niin mä uskon, että tästä meidän porukasta, niin hän saattaisi olla kaikista vahvin kaveri semmoiseksi mulle. Mä tuun toimeen kaikkien kanssa täällä. Ja mä tykkään olla, tiedätkö, siis niin kuin ihan kenen tahansa kanssa. Ja ihmiset tykkää kertoa asioita, niin siinä kuulee just sitä, että nyt sun nimi on mainittu. Niin. Ei mulla ole tällä hetkellä mitään muuta liittoa kuin sitten se, tää meidän. Siis Lauri mä oon törkeän symppis, ihan sikakiva tyyppi ja aina ollut niin täälläkin motivoiva ja kyllä me ollaan vähän puhuttu, että me oltais niinku kahdestaan yritettäisiin päästä aika pitkällä. Esimerkiksi se, että mä annan sulle sen mun kultakalenta, jos kuulostaa siltä, että muutama mä maksan heti sen sulle takaisin. Joo, ei muuten just se, että jos toi nime heittelee ympäriinsä, niin että ilmoittaa toisinaan. Kyllä, joo. Se on tosi tärkeää. Lähdetään siitä. Onko sinulla siinä semmoinen pieni kantokahva? Kantokahva? Joo, tää granaatti. No nykyään tekee nämä kokoukset tälleen fiksusti, että näistä on tää kahva valmiin. Coconut 2.0. Mennäänkö katsoa, mitä näissä on sisällä? Joo. Mennään. Onko sä muuten Eija jutellut vielä kenenkään kanssa? No, on mä vähän jotain muiden poikien kanssa. Ootte sitten sopinut niin ja mitään? Ai, että kukaan pitäisi pudottaa eka. Niin, tai jotain sellaista. Ei ole mitään sovittu, mutta vissiin pari nimeä on pyörinyt. Okei, mitä nimiä? Toi Aarni ja Sanna. Joo. Mä oon niinku kuullut näitä nimiä, että mulla ei ole oikeastaan Sannaakaan henkilökohtaisesti, että en haluaisi ehkä häntä äänestää. Et jos multa kysyttäisiin, mä äänestäisin ehkä Jonia ekaksi. Me itse asiassa vähän tuossa puhuttiin niin kuin Shirley ja Sannan kanssa. Vähän tämmöinen kliseinen, että mimmit pitäisi vähän yhdistää. Ai jaa, okei. Niin, mutta Niin, koska tuossa on myös toi, että noi miehet on aika vahvoja. No sepä just, että me mietittiin silti kans vähän just Aarnia, että ehkä niinku yleisen niinku hengen kannalta. Niin. Mutta sitten taas toisaalta, että pitää ehkä vähän vielä nyt miettiä sitten, että mikä on niinku järkevä. Niin. Jouni on ehkä kovin pelaaja täällä. Mä luulen kanssa, niin. joo. Se on nyt jo silleen, niin kuin silloin semmoinen kiiltosilmis ihan. Että niin kuin... Joo, musta tuntuu, että se on niinku, se, joka on valmis tekemään semmoisia kovia pelisiirtoja. Mustakin tuntuu. Et sen takia meidän täytyy ehkä jopa miettiä, että pitäisikö meidän sittenkin taktikoida ja äänestää ekana Jonion ulos. Niin, sehän on aika kova veto. Niin. Ja Aarniin saa kyllä niin kuin... mukaan. Niin. Mä en haluaisi, että Aarni äänestettäisiin pois ekana, koska niin kuin...
Arni on persoona kuitenkin ja se on semmoinen positiivinen höpsö. Et se kuitenkin tuo tänne semmoista hauskaa fiilistä ja se ei ole kuitenkaan niin kuin ikinä ilkeä kellekään ja se tekee kuitenkin paljon ja on niin kuin ahkera ja silleen, että kyllä mua niin kuin harmittaisi, jos Arni lähtisi ekana. Juttelin äsken Even kanssa tuolla metsässä. Se oli jutellut ton Shirleyn ja Sannan kanssa. Joo. Entäs jos pidettäisikin yhtä ja äänestettäisikin Jon pois hekaan? Aina oli puhunut tällaista. No, mutta tiedätkö mitä mä sanoin justiinsa vähän aikaa sitten, että Jon olisi tosi paha kilpailija, että se pitäisi pelata aluksi pois. Vihdoin mä olen saanut kuulla, että kenet noi muut heimolaiset haluaa pelata vahvana pelaajana pois. Ja koska mä oon ollut tässä vähän niin kuin pudotuksen uhan alla, mä tiedän, mä oon ollut monen mielessä varmasti tällä leirillä, koska aiheutan mielipiteitä. Mutta nyt mä sain kuulla sen Jonin nimen, niin tää pelasti mun pelistrategian omalta osaltani. Ja musta tuntuu, että nyt mä voin vihdoin alkaa itse pelaamaan tätä peliä kunnolla. Tää menee nyt tosi hyvin, jos ne alkaa pelaamaan noita ekaa, niin mulla on pikkusen kauniin. Kyllä, suojassa, koska mehän mennään sinne yhdistymiseen asti. Koska me voidaan myöskin sillä pelata, että me ei olla niille enää siinä vaiheessa se isoin vastuus. Mutta tää on oikein hyvä. Tehdään mekin tätä. Noniin, viedäänkö tänään? Eiköhän viedä. Löyset pois. Mulla on oikeastaan aivan sama, että minkälainen kilpailu sieltä tulee. Että mä vaan niin toivoisin, että me voitettais ja me voitettais ruokaa. Siis mulla on ihan sama, pitääkö mä juosta ympyrää, pitääkö mun kantaa jotain, pitääkö mun seistä samassa asennossa vaikka 3 tuntia. Mutta jos me voitetaan siitä ruokaa, niin mä teen aivan mitä tahansa. Tervetuloa palkintokilpailuun, heimot. Kiitos! Torrido, niin kuin varmaan hyvin huomasitte, Kaleton on äänestänyt Ellan ulos. Eli peli on alkanut. Sanna, miten teillä leirissä? Palaako tuli? Meillä palaa ehkä enemmänkin semmoinen sydämen tuli kuin sit mikään konkreettinen. Teette sitten jotain sen tulen syttymisen eteen vai toivotte vaan kovasti? Me tehdään tosi paljon sen eteen. Nämä jäbät täällä, ne on hinkanneet niitä kaiken maailman mahdollisia kappaleita yhteen. Siis silleen, että niillä on kädet verillä ja kädet maitohapoilla. Muut jeesataan, pidetään paloja kiinni tai tuulensuojaa ja kaikkea. Että nyt on kyllä tehty. Heikki, alat sä yhtään ole huolissasi teidän heimon puolesta? En ollenkaan, kiitos kysymästä. Meillä on hyvä meno ja kyllä me se vielä saadaan. Okay. Luottoa vielä löytyy. Toivotaan, että te siinä onnistutte. No Evelina, mitä sä toivoisit, että täältä paljastuisi palkinnoksi? Kyllä ruoka kelpaisi. Joo, siellä muut komppas heti vieressä. Haluatteko te nähdä, että mistä tänään kilpaillaan? Joo. Kyllä. Palkintona on... Kuinka sattuikaan? Täältä löytyy selviytyjen kalastussetti. Eli siellä on kalaverkkoa, atrain ja maski. Näillä pitäisi ainakin onnistua. Ja koska se kalastus on aika aikaa vievää puuhaa ja tällä kuumalla ei välttämättä kala heti nappaa, niin täältä löytyy nyt sitten illallinen, eli 3 tuoretta kalaa. Protskua tarjolla voittajille. Kilpailu on nimeltään Kookoskoris ja säännöt on seuraavat. Molemmilla joukkueilla on 3 koria, joista jokaista pitää ylhäällä 1 kilpailija. 2 muuta joukkueen jäsentä heittelee kookospähkinöitä kohti vastustajan koreja ja toiset 2 kuljettavat heille lisää ammuksia. Voittajajoukkue on se, joka onnistuu pitämään korinsa ilmassa pisimpään. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tämä kilpailu käydään tasalukuisen joukkueen, joten Torrido, kuka teistä ei tänään osallistu tähän kilpailuun? Minä. Aarni, selvä. Sä oot ulkona tästä kisasta. Muut, valmistautukaa. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Onko Kaleton valmis? Yeah! Onko Torrido valmis? Yeah! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Molemmat joukkueet lähtevät selvästi täysillä kisaan mukaan.
Kaletonissa Tuuli ja Helmeri kantavat kookospähkinöitä, Viki ja Bea heittävät ja koreissa roikkuvat Lauri, Dani ja Susanna. Torridon puolella Jonjon, Eveliina ja Sanna pitelevät koreja. Heikki ja Paul heittävät. Shirley ja Eija puolestaan kantavat koko ajan lisää ammuksia. Helmeri kantaa hienosti siellä 6 kookospähkinää kerrallaan ja kevyesti juoksee niiden kanssa heittoalueelle. Heikki ja Paul ovat ottaneet selvästi siellä Danin kori keskiöön tässä kohtaa. Danin korissa on eniten pähkinöitä. Mahtavaa, Viki! Viki heittää, mutta se lipeää kädestä. Samoin Bea heitto. Siellä vähän Dani horjuu. Viki ei osu taaskaan. Alakautta heitot jäävät koko ajan vajaaksi. Molemmilla joukkueilla tuntuisi olevan ammushuolto ainakin tässä vaiheessa hyvällä mallilla. Eija ja Shirley liikkuvat rauhallisesti, mutta heillä on paljon kookospähkinöitä mukanaan. Paul osuu. Danin kori on jo puolillaan kookospähkinöitä, mutta siellä se Danin tuntuu pysyvän. Mulla, aina. Danilla taitaa hieman tehdä tiukkaa, mutta vielä pysyy kori. Hei, sieltä se sitten tipahtaa. Dani pitelee käsiään. Siellä taitaa vähän olla jo sormet auki. Paul ja Heikki onnistuivat täyttämään Danin korin hyvin nopeasti ja Dani on ulkona pelistä. Nyt Heikki ja Paul ottavat kohteekseen Laurin korin. Viki ja Bea ovat heitelleet kookospähkinöitä ehkä hieman tasaisemmin niin Jonjonin, Eveliinan kuin Sannan koriin. Päivä on todella kuuma. Lämpötila hipoo 40 astetta, mutta siellä joukkueet taistelevat ja liikkuvat vauhdikkaasti edelleen. Kookospähkinöitä lentelee koko ajan ilmassa. Kumpi joukkue pääsee tänään laittamaan kalat nuotiolle? Keltaiset ovat tässä kohtaa edellä. He ovat onnistuneet yhden korin sieltä ja tiputtamaan. Nyt tarvitaan Bealta ja Vikiltä osumatarkkuutta. Siellä pitäisi saada kookospähkinöltä koria. Heti Viki onnistuu. Menee hienosti sukkana sisään. Niin myös Heikki laittaa kookospähkinän keskeltä sisään. Ja Bea onnistuu myös. Viki tähtää ja vajaaksi jää. Come on joukkueet, jaksaa, jaksaa! Susannan kori tulee alas. Nyt on tilanne se, että punainen joukkue on lirissä. Siellä ollaan Laurin varassa. Mutta keskittynyt on ilme. Lauri ei ole tässä luovuttamassa vielä, vaikka kookospähkinöitä satelee hänen korinsa. Nyt tarvittaisiin Kaletonin puolelta sieltä Bealta ja Vikiltä hyvää tekemistä. Heikki ja Paul osuvat koko ajan ja taas sinne menee, mutta Lauri ei vieläkään luovuta. Ei huoju tuosta mihinkään. Sanna kori tipahtaa. Sanna on ulkona. Ja kohta Lauri tippuu. Ja jälleen osuu. Piinaava on tilanne. Eveliina ja Joni on vielä mukana. Lauri ei kuitenkaan ole luovuttamassa tätä peliä. Nyt katsotaan onnistuvatko Viki ja Bea osumaan. Heikki nimittäin osuu. Laurilla on siellä varmaan jo 25 kookospähkinää. Ilme on sen mukainen. Ja näin se laskee. Näin siinä käy. Torrido voittaa. Uskomaton suoritus joukkueelta, joka ei ole käytännössä syönyt 4 päivää. Kilpailu on päättynyt. Molemmat joukkueet taistelivat urhoollisesti täällä polttavassa kuumuudessa, mutta keltaisen joukkueen osumatarkkuus oli tänään parempi. Kilpailun on voittanut Torrido! Onneksi olkoon, te voitte tulla hakemaan teidän palkinnon. Onneksi olkoon. Mä oon aika varma siitä, että Torridon leirissä syödään tänään kalaa, mutta onko se raakaa vai kypsää, niin se on sitten teistä kiinni. Te voitte nyt molemmat heimot palata takaisin leireihinne ja me nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Voit poistua. Kiitos. Kiitos.
Kyllä voitto maistuu niin tässä kohtaa ihan äärettömän hyvälle, että varsinkin kun meidän tiimi on ollut vähän väsynyt ja nälkäinen ja silti me pystyttiin tämmöiseen voittoon. Eli siis ihan mieletön fiilis. Täällä ollaan! Ihan himmeä portti oikeesti. Vitsi mikä tiimi. Me oltiin ihan ylivoimaisia. Toi on paha toi, että miksi me voitettiin, mutta mä luulen, että meillä on oikeasti aika hyvä tiimihenki. Ja sitten me ollaan niinku koettu se, että kun ei vaan sekoile hirveästi, vaan meillä on kaikille yhteinen niinku päämäärä ja tavoite ja taktiikka. Niin me mennään sillä ja sitten vaan mennään rauhallisesti eteenpäin ja luotetaan niinku ja kannustetaan kaveriin. Sillä pääsee aina kaikista pisimmälle. Ja se, että mun mielestä me tehtiin parhaat valinnat ihmisille, missä ne oli, Kyllä. mitä ne teki, koska sille me niinku päästiin. Ja Arni, kiitos niistä tsemppauksista. Oikeesti, kun sä luosit. Olkaa hyvä. Musta tuntuu jotenkin syylliseltä, kun mä en päässyt kisään, mutta kaikkihan tähän nyt sit joutuu, koska olemme ylivoimaisia. Oikeesti. Se oli ihan mahtavaa. Mä lupaan, että mä hinkkaan tänään meille tulee. Ja minäkin täällä. Meidän koko heimo on varmaan niin kuin sitä mieltä, että meillä on hyvä tsemppi. Ja kun me ollaan kuitenkin niin kuin näinkin vähän ravinnolla pärjätty noin hyvin, niin meillä on kuitenkin niin kuin sitä sisua ja sellaista voiton tahtoa. Ja, että kaikki tsemppaa toisiaan. Nyt me tehdään se tänään. Nyt lähtee. Kun tänään lähtee, otan mukaan. Tämä on jo. No niin, nyt jyssää. Yes. Koko heimo ollaan siinä mukana tekemässä sitä tultaa, että saadaan se tsemppi ja yksi pitää sitä puuta, yksi tuulensuoja ja kaikki näin. Jaksa! Mahtavaa. Mä luulen, että se Eppa. Seuraava. Se palaa. Sitten se oli itse asiassa silleen, että he oli saanut siihen niin kuin kundit tehtyä hyvän valmistelun. Sitten mä tulin freesinä peliin ja mä siis sain sen tulen syttymään. Heikki sai puhallettua just sitä sellaista pitkää tasasta, mitä olisi pitänyt saada. Että se syttyy, se näytti jo siltä, mutta mä en tiedä oikein mitä siinä kävi. Että oliko siinä sitten, että Pauli ja Jonion ehkä oli sit siinä vähän kanssa mukana. Että ehkä vähän panikoi sit siinä, että yritti kanssa puhaltaa. Että siinä olisi pitänyt antaa vaan Heikin ehkä hoitaa se homma loppuun ja sitten me menetettiin se. Mä en saanut se niin paljon Heikki. Niin. Joo, eihän... Joo, se oli aika iso silloin jo. Niin oli. Laitettiin siihen liikaa vittukosta kamaa. No hei, me tehtiin tää kerran. Tehdäänkö uudestaan? Joo. Yes. Joo. Se on kahtia koko passi. Oi vittu. Ei. Onko siellä noin iso toi rako? Sehän meni, me saatiin tää kahtia. Yes. Tai no tehtähän sitten. Se oli niin lähellä. Haluais antaa kaiken ja mä niinku huomaan itsestänikin, että niinku siinä menee aika vakavaksi, kun sä kuitenkin annat kaiken ja sit se ei vaan syty. Otetaanko vielä huuto vaikka? No niin, tappio tulikin. Kolmonen on. Kolmosella kalella. No ei se oikein nappiin mennyt äskeinen peli, että ainakin niin omalta kohdalta niin harmittaa ihan hemmetisti, että Sihti oli niinkin paska tällä kertaa, että kaikki muut kyllä tuntui hoitamaan omaa tonttinsa aika jees. Ei meillä täällä mitään hätää. Me saadaan kalaa ja me saadaan kaikkea muutakin täällä. Oliko meillä rapuja? No, meillä on rapujulla, jos näitä hengissä. Meidän ruokahuolto on tällä hetkellä kyllä niin hyvässä pisteessä, että ainakaan tässä kohtaa niin musta tuntuu, että ei ollut mikään maailman isoin menetys. Että jatketaan samalla tavalla kuin aiemminkin ja huomenna sitten uudella energialla uuteen kisaan. Karkaa! Apua! Mitä? No! Meidän ruoka. Se meni alle. Se meni alle. Se on nyt siellä sitten, se on kaivautunut. Se on varmaan kaivautunut johonkin jo. Meidän rapujuhlat nyt vähän meni pieneksi. Oli pari kuollut ja yksi karkas. Montakaan rapua menee jälleen? Paljon lättyy. Juu, lättyitä. Kyllähän tuo palkinto olisi tietenkin maistunut, mutta ehkä enemmän ne vehkeet siinä olisi kiinnostanut kuin se itse kala. Että mä uskon, että Helmeri olisi niistä ollut tosi innoissaan. Ja
saanut kyllä tulevaisuudessa sitten varmasti hommattua ruokaa lisää. Siellä olisi tossa on sitä lihaa. No herreguden då. Ja tossa on kanssa. Se ei varmaan tarpeeksi tää yksi. Ihan sika hyvä. Eikö se? On. Eikö se? Tää ei tarvi niinku mitään muuta. Hei, näitä me halutaan lisää. Joo. Siis maistuu. Mitä ne tekee niillä kaloilla, kun ei niillä tuulta? Kyllä ne saa tuulta. Joo. Pitää raakana varmaan. Pitää raakana. Niin, niillä on tänään sushi illallinen. Niinpä. Jos miettii sitä, että mä syön kotona aamupalan, pari lämmintä ateriaa, iltapalan, ja ne on kuitenkin semmosia isoja lautasellisia ruokaa, johon kuuluu sitten kuitenkin proteiinia ja hiilareita. Täällä se on aamulla yksi riisikuppi, joka on siis tämän kokoinen pala raakaa riisiä, ja illalla samanlainen, ehkä pari kookoksen hiutaletta siihen päälle, niin se on aika merkittävä pudotus tuohon ravinnon saantiin. Oletko me nyt nämä molemmat tee? Kalat. Niin. Tai jos vaikka toisen niistä kaloista säilyisikään Tää on toinen tää meidän niistä. unelma paistetusta kalasta ja riisistä. Niin, mä en haluaisi vielä haudata sitä. Niin, sama. No, äänestetäänkö, että mitä tehdään? Mennään vaan silleen. Jos tää päätös on jollekin hyvin merkityksellinen, niin mennään niiden päätöksillä. Mun mielestä yksi kala tälleen ja tässä yksi. Mä samaa mieltä. Musta- Yhden se olisi nyt ja sitten. Mä oon samaa mieltä. Yhden jättäisi. Okei. Tuosta ei käytännössä riitä yhtään meille kaikille tästä yhdestä kalasta. Et se on niinku, että tosta tulee oikeesti vaan niinku paha mieli kaikille, jos et sit saa semmosen pienen siivun tavallaan sitä Miltä se lihaa. haisee? Mä söisin nää nyt ja sit käydään kalastaa lisää sitten. Tässä niin kuin nyt alkaa näkemään, kun on tosiaan menty pari päivää, että joillakin alkaa ehkä se pinna olemaan lyhyempi ja niin kuin, että ehkä vitsit ei niin paljon. Itekin huomaisin, että kun mä oon yleensä tosi iloinen ja pirtsakas, että tässä alkaa olemaan sellainen niin kuin ihan niinku puhtipuoliksi poissa, kun ei tiedä, kun saa sitä niinku perustarvetta sille niinku arkiruualle. Joo, nyt on liian monta kokkia, kuulkaa yhden nuotion äärellä. Siellä kuule, mun mielipiteet ei merkkana yhtään mitään, kuule, kun sieltä tulee miesten. Kun sieltä tulee kuule miesten mielipiteet, niin tähän ei kuule mun ei auta sen sanoa yhtään mitään. Ja mä vähän huomannut, että välillä tuntuu muut vähän paskalta täällä, kun noi muut jätkät niin kun selvästi niin kun ne ei anna mun tehdä mitään. Ja ne heti sanoo niin oman mielipiteet. Mä niin selvästi vähän niin kun mä yritän sanoa jotain, tulee tällainen käsi eteen. Ja nyt mä sanoin eka kertaa Jonille, kun se sanoi mulle siitä kivessä, se vaan niin torjui mun mielipiteet. Mä eka kertaa sanoin, että hei, voitko kuunnella mua? Mä olen ehdottomasti nälkäkiukku-ihminen ja jos mä en saa tarpeeksi ruokaa, niin mä rupeen vähän tiuskimaan ja vähän kiukuttelemaan. Ja täälläkin on käynyt sellaisia hetkiä, kun on vähän silleen enemmän kireenä. Niitä joutuu jälkikäteen pyytelemään ihmisiltä vähän anteeksi, kun sanonut vähän liian tiukasti, kärkkäästi jotain asioita. Mä uskon siihen, että se ei niin kauheasti vaikuta sit kuitenkaan meidän niinku dynamiikkaan, toivottavasti. En mä usko, kukaan halua oikeasti mitään pahaa. Ei varmaan halua. Ei varmaan. Kaikki haluaa vaan ruokaa ja nopeasti sen siihen. Joo, mutta nyt mä tosiaan huomasin, että itse on pakko. Tai ehkä hyvä lähteä välillä pois. Niin jos on 4 eri mielipidettä, niin siitä ei vaan tule. No, ehdottomasti. Jonilla on ollut sellaisia hetkiä, että ehkä se nälkä ja väsymys sit ottaa vähän ylivaltaa. Ja kun tehtiin sitä tulta vielä lopussa, niin sitten kun sitä ei tullut, niin hän vähän paiskoi sitä pampua. Ja että sellaisia pieniä asioita, että vaikka ne ei sit ole niin isoja ja kaikki tavallaan ymmärtää, että okei, me kaikki ollaan täällä nyt väsyneet, mutta ei kukaan muu toimi sillä tavalla. Että pitäisi niinku pystyä jotenkin pitämään ne semmoiset purkaukset ehkä. Tai purkaa ne sitten jollain muulla tavalla. Paul on lähdössä kalajahtiin. Hyvä Paul! Niin. Mulla ei ole siis mitään käsitystä, mitä mä oon menossa tekemään. Ei se mitään, sä näytät just hyvältä. Todella proon näköinen. Mutta näytät tosi ammattilaiselta. Mulla on semmoinen käsitys, että mä näytän hito siistiltä. Just näin. Niinkin vois sanoa. Sä oot todella cool. Vaikka nyt ollaankin niin hyvää kaveria ja uidaan yhdessä, naurasovittele, Mut kuule, sitten kuule, kun tulee pudotus, niin sieltä tulee kuule sellaiset laput, että niitä laittaa kuule paskahalvaukset maahan, kun ne kuule näkee, ketä ne tulee äänestämään. Mä sanon sen, että vaikka nyt on heimo yhdessä, niin tää tulee olemaan sellainen jännitysnäytelmä noissa pudotuksissa, että ei mitään rajaa. Hylättyjen saaren menu, ylellisyydet, kahvi ja kakkupala, pizza, olut, lasi viiniä, nachot ja salsa, keksipurkki, makeisia. Susanna antoi mulle ennen heimoneuvostoa oman kolikkonsa
siitä voi olla tulevaisuudessa tai tässä lähipäivinäkin mulle iso apua. Joko voin sitten hommaa mahdollisesti vaikka immuniteetti, jos jostain saa hankittua vielä yhden kolikon lisää ja pääsen sinne kilpailuun takaisin. Tai sitten mahdollisesti, jos ruoka alkaa olemaan niukilla, niin sitten pystyn ehkä hankkimaan jotain hätäapua itselleni niillä. Saaren aarteet odottavat löytäjäänsä. Onnekasta kohtaa huomattava etu. Postiarkusta löytyneen kirjeen mukana tuli sitten kartta, minkä mukaan sitten lähdin etsiskelemään aarretta. Kyllä tässä alkaa olla vähän silleen toiveikkaampi olo tästä mun hylättyjen saaren oleskelusta, että ei tunnu niin ylitsepääsemättömältä olla yksin täällä. Musta tuntuu, että tämä voisi ollakin ihan hyvä juttu, että on poissa tuolta käärmeilystä ja juonittelusta ja pystyy keräämään voimia, niin periaatteessa täällä ei ole vastuussa kenestään muusta kuin itsestään, että ei tarvii niinku häsää mitään. Et kunhan on katto pään päällä ja ruokaa ja tulta, niin sillä pääsee jo yllättävän pitkälle. Oho, no niin. Jes. Löytyy. Jes, tulukset niin ainakin saa tehtyä tuleen. Mäen päältä löytyi arkku, jossa oli sitten jauhoja, papuja ja sitten oli riisiä myös ja tulukset löytyi kans sieltä, et siitä oli kyllä iso apu. Ja riisiä, vanha tuttu, mutta tää on kyllä vielä joku lappu. Eli toinen kartta vielä. Tietysti paljastui, että siellä oli toinen kartta, jossa oli uuden aarteen paikka merkattu tähän suuntaan. Sitten löysin vihdoin sen toisen aarreboksin ja sen mukana tuli semmoinen puupalikka, missä oli vihjeenä, että siinä oli kuva kookoksesta, palmusta ja sitten veneestä. Eli niin kookos, palmu ja onko tää nyt niin kuin vene? Mietin, että okei, että ehkä niin pitää lähteä näiden asioiden ympäriltä etsiskelemään sitä johtolankaa, millä sen arkun saisi auki. Et siinä oli semmoinen numerolukko, niin mun piti numerot löytää. 4. Kyllä siinä numeroyhdistelmän etsinnässä kyllä omat haasteensa oli, kun täällä näitä palmuja ja kookoksia riittää, niin siinä sai muutaman käydä läpi ennen kuin löytyi sit oikeat numerot oikeista paikoista. 3. No niin. 3 olisi viimeinen. Sitten kun mä siinä aikani olin räplännyt niitä numeroyhdistelmiä, kokeillut vähän eri päin niitä, niin vihdoin sain sen aukeamaan. Lisää rahaa. Tämä käy. Näille on aina käyttöön. Aarrearkustahan löytyi yksi tämmönen kolikko lisää mun kokoelmiin ja niitä on mulla tällä hetkellä 3. Eli periaatteessa jos mä selviän tonne pidempään vaiheeseen kilpailua, niin mä voin ostaa itselleni vaikka immuniteetin näillä. Tervetuloa Jonnin ja Paulin gourmet sashimi sushi rantakeittiöön. Joo, me voitettiin palkintokisassa niin 3 oikein herkullisen näköistä kalaa. Ja tulta me ei tosissaan olla saatu, joten me syötiin illalla 1 kala raakana ja aamulla 1 kala raakana ennen koskemattomuuskisan lähtöä. On aika kalainen kyllä. En oikein tiedä, mitä on mieltä. En mäkään. Se nälkä on kova, mutta ei helvetti. Ensimmäistä kertaa itse söin niinku raakaa kalaa tällainen suoraan raadosta. Et kyllä mulla oli vähän semmonen fiilis kuin klonkku siinä Taru Sormusten herrassa kohtauksessa. Tää on tosi vahva jengi. Vahvalla pohjalla. Ja jotenkin niin mun mielestä on makea, että voi pystyy luottaa kaikkiin. Todellakin.
Joo, mulla on täysin luottamus. Mulla on tällä hetkellä aika turvallinen olo tässä heimossa. Ja sehän mua vähän on tässä alkanut jännittääkin, että mulla on näin turvallinen olo. Musta tuntuu, että tää on tosi hiljasta jotenkin kaiken pelaamisen suhteen. Niin. Mä ajattelin, että onko se vaan sitä, että on hiljasta vai tapahtuuko jotain semmoista, mitä ei vaan itse näe. Jos on liian hiljasta, niin sitten tuntuu, että okei, nyt tapahtuu jotain. Something's fishy. Something's fishy here. Kyllä tää tekee vainoharhaseksi se, että kaikki pelaa täällä. Kaikki on kuitenkin sen eteenpäin menemisen kimpussa. Toisaalta sit mä aina mietin sitä, että ihmiset, joiden kanssa mä oon liitossa, niin vaikuttaa sen verran luotettavilta, että sit ehkä siihen voi tuudittautua, että ehkä ne kaikki nyt ei ainakaan petä. Mä luotan kyllä. Nyt mä luotan tuohon meidän jengiin, just näin. Sen takia kellään meistä ole semmoista tavallaan syytä jotenkin pelata. Niin. Sen ohi tällä hetkellä. Niin. Mä ajattelen itse tällä hetkellä mun ja Paulin liiton sellaisena turvallisena takaporttina. Mä ajattelen, että hän on tosi vahva pelaaja ja hän on jollain tapaa myös uhka mulle, joten mun pitää ottaa se huomioon. Mä luulen, että meillä on toispuoleinen luottamus ainakin olemassa. Mere, jos menee, niin kunnat. Joo. Lauri ottaa koppi. Oi, kuule! Vähän jäi. Ykköspesälle jäi. Mun naurattaa, kun mun eno oli mulle sellainen, hei voit sä sit lähettää sieltä selviytymisemmät postikortit? Mä oon sillain, sori, mutta täällä ei nyt taida kyllä semmosia mahdollisuuksia. Meidän kanssa me ollaan juteltu aika paljon ja mä olin ehkä alussa sitä mieltä, että mä haluaisin pelaa hänet ulos, mutta mä oon ehkä tullut siihen tulokseen, että hänestä voi olla enemmän hyötyä, mitä mä ajattelinkin. Tiedätkö, kun olisi vielä musiikkia, korvakuulokkeet, niin aina. Mä voin olla se musiikki. Okei, no niin, anna tulla. I remember when I was small. Yeah. There was something so pleasant about that place. Mä en tiedä miksi, mutta mua mietityttää se, että mua äänestettäisiin. Mä veikkaan, että tällä hetkellä Viki ja Bea ehkä vetelee naruista eniten. Musta tuntuu, että he on tosi kovia kisaajia. Ja voi olla, että tommoseen Master-liittoon on niinku vaikea päästä sillä lailla käsiksi, että pääsisi jotenkin sitä niinku rikkoon. Kyllä mä tiedän, että mun nimi on niinku... Ja kato susti. Tuntuu, että tämä tilanne vaan niinku vaikuttaa, kun tuntuu, että mä oon ehkä vähän sillä aina ulkopuolisena ollut niinku tossa. Mä ajattelin, että voisin tässä kohtaa yrittää hyödyntää tuota Beaa. Ja ollaankin hänen kanssa puhuttu, että voitaisiin olla samoin power couple. En tiedä, kuinka hyvin siihen voi luottaa, mutta pelin kannalta ja ehkä niinku oman selustani takaamisen kannalta, niin se voisi olla sitten taas järkevä peliliike. Pitäisikö sun tiedät, että sä alkaa vaikka puhua sille sitä, että teet se koska mitä minä olen puhunut aikaisemmin, sun tää on nyt seuraavaksi pöydällä. Ja vähän taas ollut sitä, koska nyt oot mun liittolainen. Niin meidän pitää miettiä joku toinen ratkaisu. Mun pääliitto tällä hetkellä on Tuulin kanssa. Meitä on 2. Meillä on tosi pieni ja pippurinen liitto, mutta sit mä oon, toki kun mä oon villikortti ja jokeri, niin mä oon sit soluttautunut tonne meidän saaren isoimpaan liittoon. Mä oon siellä hyvin kartalla jengi luottaa vissiin ehkä muuhun siellä. Mä tiedän, mutta on päässä niitä seuraavat äänestykset. Mä tiedän niin tasan tarkkaan, että jos se niin menee meidän puolella, niin se on niinku Susa, sinä, minä. Tai Susa, minä, sinä. Ai sitten äänestätte mutta. Mä oon luvannut sulle, että mä en sillä ikinä äänestä. Ja jos jotain tuommoista tapahtuisi, niin sillä se olisi taas mun. Me juteltiin, että mikä on meidän tulevaisuuden strategia ja päädyttiin siihen lopputulemaan, että let's go with the flow. Move like a fish. Paljon kyllä näitä pähkinöitä. Ja sit kaikki jonottaa täällä oman pienen pähkinän kanssa. Mä en tiedä saaks tuosta yhdestä mantelista enemmän kaloreita, kun siinä menettää siinä avaamisessa. Se maistuu niin hyvältä. No mä pelaan monella tasolla koko ajan ja mun vaara on se, että mua ruvettais pudottaa siinä ennen yhdistymistä, että toi onkin paha vastus. Niin siksi mun pitää silmät auki myös tämän meidän 5 liiton kannalta. Ja siihen mulla on Eija. Eija on lähestynyt mua parikin kertaa ja me ollaan puhuttu ja sillä on vähän niinku liittoiltu.
tosiaan niin kuin mä sanoin silloin, että ei kaikkien vahvojen kilpailijoiden kannata lähteä sinne finaaliin, koska sitten se on niin kuin teille kaikista vaikeimpaa. Että sitten kun siellä on meikäläisiä vähän joukot, niin ei ole helpompi voittaa. No sepä se, että monet varmaan haluaa ajatella taktisesti, myös ehkä minä. Että siinä vaiheessa, kun mennään sinne heimon yhdistymiseen, niin että ennen sitä voi pudottaa semmoisia kilpailullisesti isoja haastajia. Niin. Noin 5 pelaajaa, ne on kaikki tosi vahvoja pelaajia. Ja sit Eija on taas semmonen, joka ei välttämättä ole niinku fyysisesti niinku kovin sit niissä skaboissa viedä sitten niinku heimojen yhdistymiseen. Sitä voi käyttää jollakin tavalla vielä hyväkseen. No jos meillä voisi olla semmonen, että sä et kerro eteenpäin näitä mun kertomia asioita, niin mä en kerro eteenpäin sun kertomia asioita, niin just sillain, että... No mä luotan ehkä Aarniin eniten tällä hetkellä ja sitten myös Pauliin. Tosin mä en tiedä, kun Pauli on varmaan myös Jonin hyvä kaveri ja silleen tää on vähän tällaista, kun ei tiedä. Ei voi luottaa. Pidetään meitä tuntosarvet. Kyllä nimenomaan äiti-poika. Diili. Muusikko äiti. Kyllä. Mä uskon, että Jonjonilla ja Paulilla on keskenään ihan 100 varmasti todella vahva liitto. Että mä veikkaan, että ne oikeasti suunnittelee, että ne käyttää meitä muita hyväkseen siinä, että pääsee sitten finaaliin. Tai ei mahdollisesti edes Paul niin isosti, mutta kyllä mä veikkaan, että se on niin kuin Jonin suunnitelma. Se olisi ihan kiva päästä juttelemaan Heikin kanssa, että mitä se nyt niin kuin ajattelee. Kyllä Heikki olisi varmasti mukana, että jos Jon tiputtaisi. Siis mä uskoisin kanssa, että ei siinä ole niin kuin luultavasti mitään. Että se on ainakin vähän vaikuttanut siltä, että tästä pitää nyt jotenkin miettiä monta vaihtoehtoa sen takia, että sitten kun noiden taktiikka on äänestää vahvat ulos ja meidän taktiikka on ollut äänestää heikot ulos. Mä huomaan, että eilenkin kundit oli silleen, että sä oot niin vahva ja sä jaksoit siinä kisassa ja sä sait tehtyä tulenkin ja sä vedät meille joogaa ja sä oot niinku, että miten sä jaksat kaikkea, vaikka sä et ole edes syönyt, niin sit mä oon vaan silleen, että ei hitto, että onks mä nyt ollut liian vahva, että rupeeks ne niinku kohta miettiä just sitä, että josko sittenkin äänestää mut ulos. Siis kumpaan liittoon sä luotat enemmän, Pauli? No kyllä mä ehkä siihen poikien liittoon. No kun mäkin luotan siihen enemmän, koska sit jotenkin Eija, Aarni ja Sanna, koska niillä on eri taktiikka. Niin kyllähän ne näkee varmasti meidätkin uhkana. Mä just mietin, että kuinka lojaali esimerkiksi joku Sanna on vaikka meille. En osaa yhtään jotenkin sanoa. Ja just se, että jos me tiputetaan Jon, sit meitä jää edelleen sinä, minä, Heikki. Nehän tiputtaa meidät sit siitä heti seuraavana. Et sen noi Eija ja Aarni ja Sanna. Niin. No se on kyllä totta, se saattaisi kääntyä meitä vastaan. Et mä en lähtisi sitä Jonionia kyllä. Ehkä me siis mennään sillä Aarni. Meidän on pakko olla noille vähän silleen, että... Niin jo. Että niin kuin katsotaan nyt ja näin. Niin. No miten sä nyt mietit siis kun täällä on Vikin porukka, johon mäkin kuulun, ja Viki pyörittää peliä. Niin, no se on aika selkeä mulle sillä, että se on ihan hyvä. Mä pistän nyt oikeasti koko mun pelin pantiksi tässä niinku luotolla sinuun. Että olisitko sä mitenkään valmis siihen, että jos me saadaan sinä ja minä, Susanna ja Dani, niin me äänestetään seuraavaksi Viki ulos. That's the perfect plan. Mun oli pakko ottaa nyt sitten Tuuli tuossa keskustelussa ja kertoa sille suoraan, että meillä on tasan 2 vaihtoehtoa. Meillä on joko pysyä tässä muiden armoilla tai sitten meillä on toinen liitto. Että siellä on minä ja Tuuli ja epävarmuudella Susanna ja Dani. Ja jos meillä on nämä 4, niin silloin pelin kannalta olisi järkevintä ottaa mestaripelaaja Ekka Veke ja se olisi silloin Viki. Onko meillä mitään mahdollisuutta saada Susanna? Mun mielestä on. Entä Dani? No se on vähän semmoinen villikortti, mutta uskon, että voisi olla myös mahdollinen. Mä kyllä kuitenkin bondailen sen kanssa ja se nyt on ehkä tällä hetkellä mulle sillä lailla läheisin täällä, niin voisin kyllä yrittää saada sitä niin Dani on. Niin. Mutta siis kyllä tässä itsekin tulee hirveän vainoharraseksi siis sillä, että kun sä oot just niin paljon niiden kanssa ollut ja hengaillut, niin sitten tavallaan, että onko tää nyt vaan joku summutuskeissi. Niin. Ai minun puolesta. Nyt katso minun silmiini syvällä. Katson sua silmiini. Ja mä lupaan sulle, että tämä on just niin kuin se on tällä hetkellä menossa. Mä luotan suhun. Mä luotan suhun. Joo. Ja mä todella toivon, että
että ei niinku koidu mun kohtaloksi, että mä joudun lähteen kotiin. Samat sanat. Ei kun päinvastoin. Siis me päästään tästä pitkälle. Hyvä. Tehdään tää yhdessä. Ja kun olen tämän pelin avannut ja olen luottanut nyt Tuuliin ja vannottanut, että hän ei sitä puhu mitään, mutta kun tämä on peliä, niin siihen ei voi luottaa yhtään ja vaan tulisilla hiilellä. Meidän täytyy vaan voittaa. Tervetuloa heimot. Kiitos. Teillä on seuraavaksi edessä koskemattomuuskilpailu, jossa tarvitaan hyvää silmän ja käden koordinaatiota sekä järjestelmällisyyttä. Shirley, osuuko näistä kumpikaan sun vahvuuksiin? Tuntuu, että sellainen hallittu kaos on enemmänkin mun juttu, mutta täällä on tullut paljon uusia piirteitä esille, niin ehkä voi olla, että se onkin mun juttu. Paul, mitä sä luulet, miten teidän heimo tulee pärjäämään, kun pitää tehdä nopeita yhteisiä päätöksiä? Oikein mainiosti. Meillä ekassa skabassa oli vähän haasteita senkaan, mutta nyt me ollaan treenattu sitä pari kilpailua ja me ollaan siinä aika ässiä. Sulla on kova luotto teidän heimoon siis. Täysin. Katsotaan, kumman heimon tie vie sinne heimoneuvostoon. Ennen kuin päästään kisaamaan, niin Torido, saisinko takaisin koskemattomuuspatsaan? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Sillan rakentajat ja säännöt on seuraavat. Kilpailijoiden ensimmäisenä tehtävänä on heilauttaa koukku kiinni silmukkaan ja vapauttaa käyttöönsä puutolppa. Seuraavaksi joukkueet rakentavat tolpista sillan ja siirtyvät sitä pitkin vesiesteen toiselle puolelle. Tämän jälkeen tolpat tulee asettaa kehikkoon niin, että ne muodostavat tasakorkuisen rivin. Voittajajoukko on se, joka onnistuu ensimmäisenä työntämään puomin silmukoiden läpi ja nostamaan lippunsa ylös. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Kilpailu käydään tasalukuisin joukkueen, joten Torido, yksi teistä ei osallistu tämän päivän kisaan. Ja muistakaa, sama henkilö ei voi olla pois 2 peräkkäisestä pelistä. Torido, kuka teistä ei osallistu päivän kisaan? Minä. Sanna, selvä, sä oot ulkona. Muistakaa, koskemattomuuskilpailun hävinnyt joukkue joutuu heimoneuvostoon, jossa he äänestää ulos yhden heimon jäsenistä. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa koskemattomuuskilpailu. Onko Torido valmis? Onko Kaleton valmis? Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähtee homma liikenteeseen. Ensimmäisenä tehtävänä kilpailijoilla heilauttaa koukku renkaaseen ja saada sitä kautta käyttöönsä tuollainen valtavan kokoinen puutolppa. Arni onnistuu! Paul onnistuu! Kaikkien heimon jäsenien pitää onnistua ennen kuin voidaan jatkaa. Helmeri onnistuu tehtävässä. Viki ja Bea yrittävät saada koukkua sinne renkaaseen. Vielä ei onnistu. Shirley onnistuu. Jonion onnistuu myös. Torido on hieman tässä edellä. Lauri onnistuu myös. Tässä kohtaa Toridolla vielä 2 tolppaa siellä jäljellä. Kaletoni puolella. 5 tolppaa vielä jäljellä. Evelina onnistuu myös. Enää 1 ja näin Eijakin onnistuu. No niin, mennään. Torido pääsee siirtymään eteenpäin ja rakentamaan siltaa. Ja näin Bea saa vihdoin koukun silmukkaan. Kaleton on jäljessä. 4 tolppaa jäljellä. Viki ei onnistu vieläkään. Torido ylittää jo sillan. Siellä on edetty nopeasti. Nyt pitää vielä tolpat kerätä mukana. Evelina yrittää jo vähän katsella siellä, että mikä tolppa kuuluisi mihinkin koloon. Kun tolpat on saatu
vesiesteen yli, niin sen jälkeen ne asetetaan kehikkoon niin, että muodostuu tasamittainen rivi. Näin Viki onnistuu vihdoin. Joukkueesta 2 kilpailijaa laittaa tolpat riviin. Evelina ja Heikki hoitavat ilmeisesti hommaa siellä Toridon puolella. Kaleton on pahasti jäljessä. Tuuli onnistuu. Kilpailu ei vielä ole ohi. Torido etenee rivakasti. He ovat nyt matkanneet tässä voitosta voittoon. Koskemattomuuskilpailu käynnissä. Onko Torido nappaamassa jo 3. voiton putkeen? Evelina siellä kevyesti nostelee tolppia ja nyt näyttää hyvältä. Ja näin, sieltä työnnetään puomi silmukoiden läpi. Ja näin se on! Torido voittaa jälleen! Kaleton jää nuolemaan näppejään lähtöpisteeseen. PA harmissaan punaisten puolella. Voitto on murskaava. Kilpailu on päättynyt. Ja täytyy sanoa, että keltainen joukkue oli selvästi parempi kalastamaan niitä silmukoita. Tämän kilpailun on voittanut ylivoimaisesti Torido. Onneksi olkoon, te voitte tulla noutamaan koskemattomuuspatsaa. Onneksi olkoon. Kaleton, te hävisitte ja te tiedätte mitä se tarkoittaa. Me nähdään tänä iltana heimoneuvostossa, jos te äänestätte ulos yhden teidän heimon jäsenistä. Voitte nyt kaikki palata takaisin leireihin. Semmoinen déjà vu-fiilis. En mä nyt halua kuulostaa mitenkään ylimpieliseltä, mutta tää oli silleen 3. voitto peräkkäin. Jotenkin sitä vaan tiesi, että totta kai me voitetaan. Niin. Se voi oikeasti olla, että se tekee meille ihan hyvää se, että meillä ei ole ollut ruokaa, koska tiedätkö, kaikki me ollaan niin keskittyneet, että me tehdään. Ja siinä väkisin oltava se rauha, kun ei meillä ole energiaa ja sitten medikoida. Niin, meillä ei ole mitään muuten ihon aiheita, kun tuo matsi, että sitten on niin kuin silleen. Meidän heimolle tällä voitolla on tosi iso merkitys. Saadaan lisää yhteishenkeä ja lisää voimaa tehdä tulta. Hyvä tsemppi. Kolmannella. Kaleton! Leirissä on tällä hetkellä aika, voiko sanoa, että hirveän jännittynyt tunnelma, koska musta tuntuu, että kaikille on aika selvää, mitä tulee tänä iltana tapahtumaan. Että musta tuntuu, että jopa Susanna itse tietää sen, että hän on tänään lähtövuorossa. Että jos se jonkun amuletin sattuisi löytämään, niin sit me katsotaan uudelleen. Kyllä mä tässä vaiheessa sanoisin, että se on kaikki laittaa sille ääneen eikä jaeta mitenkään. Joo. Jos se nyt jotenkin on pystynyt kusettaa, sitten ainakin mulla on sanonut, että jos se mua pystyy kusettamaan ja sillä onkin joku ja sit mä lähden, niin sit mä lähden. Se on hyvin hoidettu ja valeheltu sitten, että se on sitten niinku ihan fine. Tällä hetkellä me ollaan semmoisessa tosi vahvassa 4 hengen liitossa. Tässä sitten vähän arvotaan, että kumpi siihen nyt sitten 5. otetaan. Dani vai Tuuli. Kumpi on siinä? No mä oon ehkä vähän Tuulin puolella. No jos niitä miettii niitä kahta, että kumpi olisi niin kuin lojaalimpi, niin kyllä mäkin kallistun Tuulen puolella sillä. Ja kyllä se tällä hetkellä näyttää siltä, että Tuuli oltaisiin siihen ottamassa 5. mutta ehkä se ydin on se 4 meillä siellä. Molemmat on hyviä tyyppejä, mutta jos tosiaan miettii kilpailuhenkisyyttä. Niin. Ja sitten taas niin Plus, vaikka se on mulle niin se on mulle kivempi, että pidätte enemmän tyttöjä kisassa, koska se merkkaa myös mulle sitä, että he ei sitä mua pois. Mä ainakin koen, että jos niistä jompikumpi jossain vaiheessa lyö mulle puuko selkään, niin sit se on ehkä ennemmin Dani. Ei se Tuuli. Päädyttiin Tuuliin sen takia, koska no ensinnäkin musta on ihan kiva, että mulla on täällä joku Mimmi mukana. Ja sitten me kaikki vähän mietittiin sitä, että kuinka iso pelaaja Dani on. Ja me ei haluta riskeeraa sitä, että otettaisiin se sitten Tuulin sijaan. Mietittiin näiden
kanssa. Että meitä olisi 5. Eli ketä sinusta olisi? Siis siinä on kaikki muut Susanna ja Dani. Mutta siellä on kyllä tosi vahva toi teidän juttu, että jotenkin niinku mietityttää, että sitten mun pääpunta oli kyllä siis regardless. Sillä että ihan sama mitä tänään tapahtuu, mä oon niinku seuraavana. Tai tänään. Tuulistakin tulee tosi kiva fiilis. Ja jotenkin ehkä se on se, että hän on kanssa mimmiä ja tullaan hyvin toimeen, niin jotenkin ehkä siinä tulee semmoinen sympatia niin kuin toista kohtaan. Ja sitten mietityttää, että mitä jos olisikin tyttöenergiaa enemmän siellä lopussa. Siellä on ovi, ja sanon, että niiden aika on kanssa pakko tulla jossain vaiheessa. Ja mä tiedän, että siellä on ihmisiä, ketä ajattelee samoin. Niin, se olisi vähän niinku pienempi liitto niinku tai isomman liiton sisällä. Mutta katsii vaan pitää niinku options open. Niin, niin mäkin pidän. Vaikka tää nyt on tää, niin katsotaan nyt se siis. Pidetään sitten. Sitten sen jälkeen. Mua kyllä jännittää tosi paljon tän iltainen heimoneuvosto. Ja just sen takia, kun on niin paljon stressannut sitä, että oma nimi löytyisi sieltä lapuista. Vaikkakin tosin noi 4 vakuutteli, että mun aika ei ole tänään, mutta silti osa musta on ehkä vähän sellainen kahden vaiheilla, että mitä uskoo ja mitä ei. Kyllä. Ja Heikki jaksaa hiukan vielä. Joo. Yes. Pala. Tulee. Hyvä. Ja tuulen suojaa siihen. Hyvä Heikki, sä oot mestari. Älkää sanoko noin. Ei se rauhassa. Rauha Ei vielä tuuleteta. Vadit höttöi siihen. Think we got it, babes. Ei vielä. Sä nuolestaan niinku tipahtaa. Niin mä nyt jo uskallan sanoa, että vittu meillä on Kyllä meillä on nyt! Kot meillä on ruokaa, lämmintä ruokaa. Meinaa tulla itku. Siis niin onnellinen mä oon. Tulee kylmät väreet. Meillä on tuli! Se ei muuten enää. Tää muuten palaa aika nopsaan nyt. Huudetaan niin kovaa, että toi toinen heimo kuulee. Totta. Tulen henkinen merkitys on ihan valtava, koska siinä on ruvennut menee vähän usko tohon tekemiseen, että okei, tää ei niinku koskaan helpota tavallaan tää, me ollaan koko ajan nälissään, okei, me voitetaan vielä kisoja, mutta tää jossain vaiheessa tää romahtaa tää kunto ja se, että saatiin toi tuli, niin kyllä se nostetaan ryhmähenkeä ja myös henkisesti tavallaan luo uskoa tulevaan. Siis jos me ollaan syöty niinku 2 palaa kookosta per päivä per henkilö, niin tällaista. Näin paljon riisiä. Meidän ensimmäinen lämmin meny sisälsi paistettua leipää, sitten riisiä, nuotion päällä paistettua kalaa ja ruokabanaanin palasia, jotka maistuu oikeastaan bataattiranskalaisilla. Hei, kiitos ensinnäkin kaikille tästä, koska tää ei olisi mahdollista ilman meitä kaikkia. Kiitos. Hyvä me kaikki. Tää on hyvää. Tää on aivan jumalallista, tää on aivan super. Jännittääkö sua toi pudotus tänään? Joo. Ei hyvä paikka. Ei ollenkaan. Ja mä luotan täällä eniten niin Tuuliin. Mä yritän hirveästi niinku miettiä, että mitä niinku me voitais tavallaan tehdä niinku iskeä jotenkin takas. Niin. Ketä sä niinku miettii, että sä voisit äänestää, jos ottaisi niinku silleen, että rikkoa poikien liittoa? No kuka sitä orkestroi koko juttua? Niin, no sieltä mä äänestin viimeksi. Mitä? Sehän olisi aika hyvä, niinku. Mutta voiko mä suhun sillä lailla luottaa? Että Voit, koska mä äänestän sitä. En mä äänestänyt teitä kumpaa. Mä äänestin sitä, niin kuin mä sanoin, mä äänestän sitä. Sen takia mä haluaisin äänestää Vikiä, koska mun mielestä hän ehkä on kumminkin sitten se, joka johtaa poikien liittoa. Veikkaan, että Viki on aika kova peluri tässä, niin ehkä sen takia. Mikä fiilis sulla on? Aika tähän todella toi häviäminen. Mietittiin Laurin kanssa, että me yritetään päästä pitkälle Laurin kanssa kahdestaan, että olisi vähän semmoinen pienempi joukkio siinä meidän jengissä. Onko teillä Vikin kanssa kahdestaan siis? Ei oo. Siis sä oot ainoa, kenen kanssa mä oon puhunut tästä. Niin kuin, mä luotan suhun eniten.
Ja sen takia Viki on vielä vähän silleen näin. Mä lähdin tähän kisaan sillä, että mä luotan intuitioon ja mä niin kuin lähden ihmisten kanssa, joiden kanssa on tosi helppo olla ja se kemia natsaa ihan sama, ketä he on. Pikkusen särähti korvaan se, että kun mä olin lähdössä hakemaan vettä. Joo. Ja kun Viki, kun se istuu siellä ja tarkkailee kaikkea, mitä tapahtuu. Joo. Se saman tien. Lauri, mihin se meni? Joo, mä kuulin sen kanssa. Joo. Mä ainakin sanoisin, että kannattaa vähän niin kuin olla sillä ehkä varovainen sen kanssa ja katsoa, miten se käyttäytyy ja muuta niin kuin ei vielä. Vaan sit jossain. En mä usko, että se nyt tekisi mitään. Mutta tässä pelissä taas voi olla, että ei tule tuosta mahdollisuutta. Että sekin pitää muistaa, että jos on paikka. Niin. Mitä sä mietit? Eli tässä nyt on semmoinen polku menossa, että joko se on Susanna ja se on hyvin selkeä, tai sitten tulee ylläripylläri ja se onkin Viki. Jos me äänestäisiin Viki pois nyt. Niin. Silloin se tarkoittaa sitä, että äänestäisiin sitten Viki pois tänään, sitten Helmeri lähtee ja sitten meitä on 5. Mitä luulet, kannattaisiko me tehdä noin? Ettei tämä menisi liian helpoksi. Minun henkilökohtaisen pelin kannalta varmaan järkevin ratkaisu olisi Viki. Koska mä kuitenkin koen, että mä en kuulu ihan siihen sisäpiiriin. Ja mikään muu ei sano kuin vaista. Tietyllä tavalla tuntuu, että jos nyt aikoisi tehdä jonkun liikkeen, jonkun tämmöisen niin kuin radikaalin jutun, niin nyt olisi se aika, koska olisi vielä jotenkin mahdollista ehkä saada joku tämmöinen 4vs3 tilanne. Mutta sitten taas toisaalta mulle ehdotettiin, että mä menisin tuohon 5 liittoon. Tässä on nyt kaiken maailman liittokuvioita ja äänestyskuvioita ollut pöydällä ja musta tuntuu, että mä en ole yhtään osannut päättää, että mikä olisi niin kuin järkevintä. Iltaa, Kaleton. Iltaa. Te istutte nyt toista kertaa peräjälkeen täällä heimoneuvostossa ja teillä on takana 3 pelin tappioputki. Teillä on ollut alusta saakka tulta ja lämmintä ruokaa, kun taas toisella heimolla on ollut huomattavasti haastavampaa. Mutta silti he voittaa kisoja. Viki, onko nämä teidän 3 tappia ollut vaan sattumaa vai mistä kiikastaa? Kyllä varmaan vähän myös huonoa tuuria ja ollaan ilmeisesti aika surkeita heittelee asioita. Ottaa ihan helvetisti päähän istua tässä taas. No missä se toinen heimo on teitä niin paljon parempi teidän omasta mielestä? Kyllä siellä tulee enemmän onnistumisia. Ehkä meillä tulee semmoista pientä turhautumista sitten siinä vaiheessa, kun huomaa, että kaveri menee ohi tai sitten siinä vaiheessa, kun ei taho itsellä sitten heitot esimerkiksi onnistua. Susanna, sä olisit varmasti toivonut, että koukku olisi osunut siihen silmukkaan. Mikä siinä tökki? Mä en tiedä, mun mielestä se meni monta kertaa läheltä liippas, mutta se ei vaan mennyt siihen. Että tänään ei ollut vaan pelituuria. Helmeri, mitä sä oot mieltä? Sulla on mennyt kisoissa suoritukset ihan mukavasti. No joo, on mennyt ja on tykännyt radoista ja tänäänkin olisi ollut tosi kiva päästä testaamaan, että miten meidän taktiikka olisi toiminut ja mun mielestä meillä oli hyvä taktiikka kisaan. Et harmi vaan, ettei päästy tosiaan eteenpäin siitä ensimmäisestä vaiheesta. Turhauttaako se, kun kaikki muut heimossa ei ehkä pysty täydellisiin suorituksiin? Mä oon pelannut aika paljon joukkueurheilulajeissa ja kyllä mä tiedän sen, että joukkueena voitetaan ja joukkueena hävitään. Että ei siellä ole yksilöitä tässä vaiheessa kuitenkaan. Harmittaako häviäminen sua? Ihan sikana. Joo, on aika kilpailullinen, niin en tykkää hävitä. Onko sulla, Dani, jotain analyysiä tähän teidän tappioputkeen? Mistä se johtuu? Varmaan johtuu myös siitä, että me ollaan nyt hävitty ja meillä on vähän tuommoista keskinäistä pientä ärsyyntymistä tuolla. Mitä sä tarkoitat ärtyneisyydellä, siis keskenänne vai? On eräitä ihmisiä, jotka ärsyttää sanomisillaan toisia. Ja varsinkin nyt ollaan vähän nälkäisiä, nukutaan, miten nukutaan. Kaikki pienetkin asiat ärsyttää. Kuun asento, puustitipot, lehdet, toisen naama. Kaikki menee samaan kastiin. Onko joku naama, joka sua erityisesti ärsyttää? Joo, luultavasti omaa tällä hetkellä. Onko muut samaa mieltä tästä? Onko teillä tämmöistä ilmapiiriä siellä? Mä en hirveästi ole havainnut. Musta meillä on hyvä fiilis. Esimerkiksi viime kisassa niin mä sanoisin, että meillä oli hyvä mindsetti ja taas jaksettiin kannustaa toisiamme.
Se on tärkeintä. Kyllä me täältä noustaan vielä ja suunta on kuitenkin siis siinä suhteessa oikea, vaikka nyt tappio tuli. Tuuli, minkälaisia nämä viime päivät on ollut sulle henkisesti? Pakko sanoa, että vähän raskaita kyllä. Musta tuntuu, että tuossa varsinkin ekat muutamat päivät, ja kun Ella lähti, niin oli kyllä sen verran iso plot twist, että jotenkin kesti kyllä hetki sitä sulatella, mutta mä yritän aina ajatella niin, että kaikesta selviää, ja mun mielestä on niin kuin jo tässä vaiheessa ollut tosi kasvattava kokemus, niin mä pidän tsempin päällä, vaikka onkin välillä vähän raskaita hetkiä. Lauri, sä motivoit ihmisiä ihan työksesi, niin mitä mieltä sä oot? Päteeks täällä näissä olosuhteissa ja näissä peleissä samat metodit kuin tuolla ulkomaailmassa? No kyllähän se ihminen on niin kuin hyvin pitkälle samanlainen, on se sitten siellä tai täällä, mutta tämä on täysin oma maailmansa, että me ollaan pelin sisällä. Että siinä se heittää häränpyllyä, että se ei ehkä enää sitten niin kuin se normaalisti menisi. Että... Auttaisiko se, että jos teillä olisi jotenkin niin kuin selkeämpi liideri vielä tässä porukassa? Vai onko Lauri teidän valmentaja? No kyllä Lauri mun mielestä ottaa hyvin noissa peleissä ainakin homma haltuun ja pistää porukan kokoon ja ei nyt jaa puheenvuoroja, mutta siinä ehkä kertoo, että nyt olisi aika sitten hioa strategia kondikseen ja katsoa, että mitä voidaan tehdä, että pärjättäisiin. Sä oot Viki kiekkomiehiä, niin jos joukkue ei pärjää, niin eikö usein valmentaja mene vaihtoon? No eka vaihdetaan maalivahti varmaan, jos tulee pahasti turpaa, mutta kyllä se coachi siinä aika nopeasti sitten seuraavana lähtee. Tuuli, uskot sä, että sä teet sun oman pelin kannalta tänään oikean ratkaisun? Mä kovasti toivon niin. Jotenkin tää paikka kyllä vähän tekee vainoharhaiseksi ja ei tässä vaiheessa kyllä pysty niinku yhtään tietämään, mitä tapahtuu. Toivotaan, että en ainakaan itse ole se, joka lähtee täältä tänään kotiin. Helmeri, millä perusteella sä kirjoitat tänään nimen lappuun? Mä kirjoitan tänään nimen lappuun ihan sen perusteella, mitä ollaan yhteisesti sovittu. Selvä. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Tuuli, sä saat aloittaa, ole hyvä. Pitänyt lähteä jo ensimmäisenä, mutta silloin tuli mutkia matkaa. Nyt, moi moi! Kiitos kaikille, käyn hakemassa äänen. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni.
Susanna. Luetaan toinen ääni. Viki. Susannalla 1 ääni ja Vikillä 1 ääni. Luetaan 3. ääni. Susanna. Susannalla 2 ääntä, Vikillä 1. Luetaan 4. ääni. Susanna. Susannalla 3 ääntä, Vikillä 1, muilla ei yhtään. Tilanne on, Susanna, se, että jos sä saat vielä 1 äänen, niin sun matka päättyy. Luetaan 5. ääni. Susanna, sinä olet toinen kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyjät Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soittu on sammunut, kilpailu on ohi. Susanna, heimo on puhunut. Yksi on taas joukosta pois. Toivotaan, että tämän illan päätös parantaa teidän mahdollisuuksia taistella Torridoa vastaan. Voitte nyt poistua. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt Hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. Ihanaa, mä en tippunutkaan ja mä voin jatkaa tätä kisaa. Siis mä oon ihan supertyytyväinen ja nyt taas uutta puhtia. Ja olisi niin ihanaa, jos pääsisin heimojen yhdistymiseen näyttää niille muille, että mä oon vielä täällä. Kiitos tosi paljon reissusta. Oli hauskaa. Nyt mennään joukkueen etuedellä taas kerran. Oot upea ihminen. Seuraavaan kertaan. Palataan. Kiitos.